No niin, morjestaas kaikille, se olis MK täällä ja ajattelin vetäistä tällaista vlogin tynkää niin sanotusti. Mä en tiedä mistä tuo on tullut, mutta aika monet tai muutamat vlogaajat sanoo tolleen vlogin tynkää. No on kuitenkin ihan sama. Mennään itse aiheisiin, eli mulla olisi muutama aihe oikeastaan. Mä nyt kirjoitin ne tohon kännykän muistioon, koska sille, että mä muistan mainita kaiken oleellisen. Ja siis tosiaan ekaks tietenkin tästä, että tämä kanava sai eilen, eli 9.8. 1000 tilaajaa. Tai no, nyt on vähän päälle. Oliko niitä nyt 1005 tai jotain tällä hetkellä. Mutta siis oikeasti 1000 helkkarin tilaajaa. Olen todella kiitollinen ja voisin oikeasti hehkuttaa tätä fiilistä todella paljon, mutta se tuntuisi vaan sitä jaarittelulta. Ja mä oon nyt sanonut varmaan 100 kertaa tämän, mutta siis mä oikeasti odotin ennen kesälomaa, että jos mä olisin kesäloman lopussa 500 tilaajaa, niin mä olisin helvetin tyytyväinen. Mutta nyt, niin on yli 1000 tilaajaa. Se ei ole ainoastaan tuplasti mun odotuksien verran, vaan myös sen niin kuin supimäärän, minkä mä kuvittelin saavuttamani ehkä. Niin myös tuplasti sen verran, että oikeesti mä en tiedä, että miten, tai mistä teitä on tullut näin paljon yhtäkkiä, mutta mä oon oikeesti tosi kiitollinen ja on tosi kiva tietää, että pidätte mun videoista ilmeisesti ja sitä rataa, että spessuista, niin en tiedä tuleeko ne ihan lähiaikoina. On muutama spesiaalia ajatellut tässä itse asiassa. 2 tai jopa 3, se vähän riippuu myös sitä jutusta, jota mä en nyt kuitenkaan mainitse. Mutta siis, niinku mulla on näitä muita projekteja, esimerkiksi toi Ibin Extra Dungeon ja no, tää Ace Attorney saatiin nyt loppuun ja kaikkea, niin voitte varmaan siitä sitten ymmärtää. Mutta ne spessut tulee sitten jossain vaiheessa ja mä en oikeesti tiedä mitä sanoa, että se on vaan mun mielestä ihan huikeeta, kun on nyt niin yli 1000 tilaajaa yhtäkkiä, että sillä tosiaan pentuna kattelin Sugar Conroyn ja Super Skarmorin videoita ja ajattelin, että ne on tosi siistejä jätkiä ensinnäkin. Vieläkin molemmat on aika hyviä mun mielestä, tai no Sugar Conroy on aina niinkun, tulee aina olemaan yksi mun lempi YouTubettajista. Super Skarmorin taso on ehkä vähän romahtanut, mutta niin kuitenkin, jos pysytään aiheessa, niin mun pointti siis tässä on se, että mä siellä pienenä ajattelin, tämmöisenä voisiko sanoa pienenä haaveena, että olisi tosi siisti joskus tehdä samaa mitä noi tekee, ja että mulla olisi ehkä se 1000 tilaajaa. Mä ajattelin just sillä, että jos mulla olisi 1000 tilaajaa, se olisi tosi siisti. Ja nyt yhtäkkiä sitten vaan on päälle 1000 tilaajaa, että niin. Mutta mä en ala niinku tosiaan sen enempää hehkuttelemaan tässä, että tää vaan oikeesti merkitsee mulle tosi paljon. Jos mulla olisi niinku 1000 ihmistä samassa huoneessa kuin minä, niin siinä voisi olla vähän vaikeet liikkua sitten. Tuolla mä niinku tarkoitin sitä, että se on oikeesti tosi suuri määrä. Ja niinku vielä kerran, kiitos aivan saatanasti. Niin. Ja spessuja mä sitten vielä paljasta teille, että ne saa tulla semmosena yllätyksenä, koska se on paljon hauskempaa, niin. Ja ajattelin tosiaan vähän puhua myös kanavan tulevaisuudesta. En tietenkään aio muuttaa niin hirveästi tätä kanavan, voisiko sanoa, konseptia tai jotain. En mä mitään semmoista, vaan ajattelin silleen vaan niin kertoa, mitä mä oikeastaan on kesäloman aikana yrittänyt saavuttaakin. Ja se on se, että mulla olisi maks tämän verran, eli 2 läpipeluuta samaan aikaan käynnissä, koska nyt kun alkaa koulutkin ja näin, niin no väkisinkin, niin mä teen vähemmän videoita, koska opiskelu vie suuren osan ajasta. Etenkin mulla tulee nyt olemaan tärkeä tämä toinen vuosi amiksessa. Ja sitten kun mulla on muutakin elämää kuin YouTube, tuli varmaan monelle yllätyksen. No mutta siis kuitenkin mulla on muuta elämää kuin YouTube, ja mun pitää samaan aikaan panostaa noihin asioihin. Mutta mä yritän lähtöpohjaisesti tehdä ainakin 3 videota viikossa silloin, kun opiskelut alkaa, että mä en tiedä, pysynkö siinä jutussa, että pystyn tekemään aina 3 videota tai jotain, mutta mä yritän parhaani ja mä koitan joka päivä tehdä jotakin tämän mun kanavan eteen. Että vaikka se olisi thumbnailien tekemistä, creepypasta-skriptien kirjoittamista ja ai niin muuten. Mun pitää todellakin kiittää teitä kaikkia, jotka olette lähettänyt mulle creepypasta-suomennuksia, koska oikeesti niitä on tullut aivan älyttömästi. Mä en olisi voinut kuvitella tällaista, että ihmiset on oikeasti niin kilttejä, että olette vaan jaksanut tehdä mulle noita, tai niinku suomentaa noita creepypasta-tekstejä ja
oikeasti eilenkin taisi tulla 3 ja sitä edeltävänä päivänä vielä enemmän. Tässä lähiaikoina niin melkein joka päivä on tullut ainakin 1, ainakin 2 tämmöistä kirjoitusta. Se on tosi hieno asia, koska mulla säästyy paljon aikaa siinä. Ja etenkin kun just nää koulut alkaa kaikkea, niin se on tosi kiva, että niinku autatte meitsiä tässä hommassa, niin en voi tarpeeksi oikeesti kiittää. Mulla on hirveästi kiitettävää nyt tässä yhtäkkiä. Mut joo. Entä siis tosiaan, niin vaikka se olisi tollasta, että kirjoittaa creepypasta-skriptejä tai sitten editoin jotain rendaan ja lataan, niin mä koitan joka päivä tehdä jotakin YouTuben eteen, mutta sitten kun opiskelut alkaa, niin koitan tätä ehkä noin 3 videota viikossa. Saa vähän nähdä, miten toi tulee menemään. En pysty niin tarkalleen tällä just aluksi sanomaan oikein enempää, mutta niin. Tosiaan, nyt kun Ace Thorni loppui, niin mä jatkan AO-unilla tästä eteenpäin. Se voitti sen kauhupeliäänestyksen ja semmonen huomio, että mä tuun pelaamaan noin kaikki pelit, mitä olisin kauhupeliäänestyksessä. Mä tuun pelaamaan ne jossain vaiheessa YouTubeen. Älkää huoliko. Ja ehkä muitakin indie horror gameja tai ylipäätänsä muita kauhupelejä, että kun mä oon huomannut, että tykkäätte niistä, niin mä voin pelata paljon kauhupelejä tällä kanavalla ja silleen, niin tietysti se tulee sitten vähän ajan päästä ihan heti ala, koska mun pitäisi tehdä se extra dungeon ja kaikkea tässä ensin. Sitten kun tää Pokemon Crystal Bedlock loppuu, niin mä jatkan Minish Capia. Eli jos ette tienneet, niin tosiaan tässä vähän aikaa sitten, mä en muista, että milloin mä oikeastaan aloitin sen. Mutta mä aloitin The Legend of Zelda Minish Capin ja mun save korruptoitu jotenkin. Ja mä en muista oikein, mikä se juttu nyt enää oli, mutta mä oon nyt pelannut samaa kohtaan ja voisin jatkaa sitä läpipelulta sitten, kun Crystal on loppunut, että Minish Capia sitten. Ja se tarkoittaa sitä, että Aoni ja Minish Cap, aina ekaksut Aoni ja Crystal olisi ne 2 läpipelulta. Jonka lisäksi tietenkin pelien salaisuuksia ja Creepypastaa suomeksi sarja pyörii normaaliin tahtiin. Ja tosiaan, mä en lopeta missään 100. osassa tai 666. osassa. En mä nyt varmaan, tai en mä tiedä, tuus mä tekee niin paljon jaksoja. I don't know. En mä tiedä, kuinka pitkään mä jatkan tätä YouTubettamista, mutta tällä menolla niin hyvin pitkään kuitenkin. Ja että mä siis teen sitä niin kauan, kun jengi jaksaa katsoa. Että mä nyt vielä haluan sanoa sen tässä videossa, koska jostain syystä niin sitä vieläkin kysytään, että teenkö mä vaan tietyn verran niitä kriimivastaa suomeksi jaksoja. Tää on vähän ehkä outoa mun mielestä. Mut sit tosiaan vlogit, ne tulee silloin kun on asiaa. Ja Let's Pelataan sarja, niin se on vähän sama asia, että silloin kun mä löydän jonkun mielenkiintoisen pelin, huvittaa pelata multiplayeria jonkun kanssa, niin sitten tulee Let's Pelataan sarjaa jotain. Eli yhdessä kuukaudessa voi joskus tulla 10 ja sit toinen kuukausi ei välttämättä mitään. Ja mikäs nyt vielä, niin on creepypasta pelailua. Sehän kulkee vähän silleen käsi kädessä tuon creepypasta suomeksi sarjan kanssa, mutta mä meinasin unohtaa sen nimen, mut niin. Että tossa oli nyt suurimmalta osalta se, että miten lähiaikoina tää kanava tulee jatkumaan eteenpäin. Ja yksi asia vielä tähän loppuun, joka on tämä Ace Attorney. Että tosiaan oli tietynlainen jengi, joka tykkäs tosi paljon katsoa, kun mä pelasin Phoenix Wright Ace Attorneyta. Ja itsehän tykkäsin aivan älyttömästi pelata sitä läpi. Sitten oli sellainen jengi, joka ei välittänyt ja sanoi, että tää sarja ei kiinnosta, pelaa muuta. Tälleen, en voi pakottaa sinua pelaamaan muuta, mutta ainakin suosittelisin, että pelaisit muuta. Tommosia kommentteja tuli niinku Phoenix Wright Ace Attorneyn videoihin, niin mä aion kyllä jatkaa Phoenix Wright-pelejä ehdottomasti. Talvella saatan aloittaa seuraavan, eli toisen Phoenix Wright-pelin, joka on Phoenix Wright Justice for All, se tulee sitten tämän ensimmäisen jälkeen. Ja jos mun vanhan kanavan seuraajat on vielä tässä hereillä, eli siis no, se Joltik MJ01 kanava, niin siinähän mä tein tämän Phoenix Wright Justice for Allin, tai siis en mä sitten tehnyt kokonaan sitä läpipeluuta siinä, vaan mä tein muutaman jakson, mä lopetin, kukaan ei kattonut oikein.
ei nyt kukaan, mutta tosi harva kattoja. Mä en enää tee sitä samaa virhettä, koska kuitenkin niin mä kadun itse jälkeenpäin tosi paljon. Ja aika monet niin otti myöskin niin pahasti sen, kun mä vaan lopetin sen. Että se oli tosi tyhmä veto muulta, mutta mä olin silloin vielä aloittelija täällä YouTubessa, että antakaahan anteeksi. Niin siis tosiaan, mä tuun jatkaa noita pelejä. Tykkäsin jotkut siitä tai ei. Ja mä siis voin ymmärtää, että jotkut ei tosiaan ihan silleen tajunnut sitä peliä, että ehkä sen takia tuli se kommentoimaan, että tähän paskaa tai tälleen. Tai no kukaan ei kyllä noin sanonut, mutta mä voin hyvin niinku ymmärtää, että kun niitä uusia katsoja alkoi tulla oikein kunnolla, niin sitten se Eisa-torni oli jo siinä 65. osassa. Ja sitten pitäisi katsoa ykkösosasta asti. Et mä kyllä silleen ymmärrän, että te ette oikein vaan voi hypätä mukaan siihen, koska on jatkunut niin pitkään jo. Mutta sitten kun mä aloitan ton JFAn, eli Justice for Allin ykkösosasta, vaikka mä olin jo tuolla toisella kanavalla ehtinyt vähän pelata sitä, mutta mä oon poistanut kaikki jaksot siitä muutenkin, ja mä aloitan ihan ykkösosasta Justice for Allista, niin mä en voi pakottaa teitä, mutta siis mä pyytäisin, että jos niin kun jaksatte, niin yrittäisitte edes katsoa niitä jaksoja, koska Phoenix Wright-pelit on aivan loistavia. Että siinä finaalijakson lopussa niin mä selitin muutenkin, että no käytännössä mun pitkä elokuva, siis ainakin mun mielestä, missä on todella hyvä juoni, hyvä build-up ja loistavat hahmot, musiikit on yleensä mestariteoksia, siis soundtrack, ainakin Ace Attorneyssa, se oli oikeesti ihan mestariteos. Ja muutenkin ne on niin loistavia pelejä, mä todellakin tykkään siitä. Niin tietenkin, jos ette, jos katsotte muutaman Justice for All-jakson, niin alkaa silleen, että ei kiinnosta, niin älkää sit kattokaa, että kyllähän mä teen muitakin videoita. Ja nyt tässä loppua kohden Ace Attorneyssa, niin sen takia en tehnyt muita videoita, koska mä halusin sen päätökseen. Että sitten kun tuun kuitenkin pelaamaan noita Ace Attorneya jatkossa aivan varmasti, niin mä en haluis enää noita valituskommentteja, koska ei ne saa mua lopettamaan sitä. Se on todella hyvä pelisarja. Ja mä teen muitakin videoita, että se on niinku aika päivänselvää, mutta en haluis niinku tarkoittaa millään pahalla, mutta kun jotkut ei vaan ymmärrä sitä jostain syystä. Joo. Mutta siinä oli sitten kaikki tähän vlogiin. Vielä kerran, tuhannet kiitokset kaikille. Olette aivan mahtavia tyyppejä. Pitäkää lippu korkealla. Se olis morjees.